sen verran paljon näitä myyränreikiä tässä on, että tulee väkisikin mieleen, että onkohan tässä semmonen jonkinlainen riski sairastua myyräkuhmeeseen. Morjes, morjes. Mun nimi on Teemu ja tää kanava on tästä Lonely Urbanis. Tämän kertaisella videolla te päästä meikäläisen mukana oikein tämmöses korjas ja aurinkoisessa kelis, niin piipparoomaan tossa takana näkyvää heinäpeltua. Heinäpelto oli aika lailla kumminkin myyränkoloja näytti olevan ja sun muuta. Mutta mulle tämä pelto on tosiaan semmonen ensimmäinen kerta, kun mä tässä pellolla, että ei ole mitään tietoa, että löytyisikö täältä jotakin ja sen nyt näkee sitten hetken päästä löytyykö. Että mennään vähän aluksi tästä ristiin rastiin katselemaan, että jos löytyy jotakin, rupeaa löytymään oikein mukavasti, niin sitten mennään oikein järjestyksessä. Ja tuli tosta aurinkostakin niin sen verran mieleen, että täällä on itse asiassa aika lämmin. Ja sinänsä nyt ottaa vähän pannu, että mulla jo en ottanut aurinkorasvaa mukaan, joten mahdollisesti on semmoinen homma edes, että illalla on nahka punainen ja kirvele ja Teemu kitisee. Ja sitten siitä kitinästä tuli mieleen, että ennen kuin siellä joku pahoittaa mielensä jonkun puolesta, että onko Teemulla lupa olla piipparoimassa toisen heinäpellolla. Millä luvilla olla? Tekis mieli sanoa omilla luvilla, että se ei sulle kuulu yhtään mitään, mutta kyllä mulla tähän lupaa. Ja toivotaan, että mä oon oikealla pellolla, mihin mä sain lupaa, että se on sitten tietysti ilkeä, jos mä menen vahingossa väärälle pellolle ja tänne tulee joku isäntä ja mätkii mua pitkin selkää, niin seiväskangella. Se ei ole mitenkään mukavaa. Mutta eikös nää sen kummempaa lätinää, kun minä rupeen tosta virittelemään tota reussilaasta tulille ja ruvetaan katsoa, että mitä pelto on kätkenyt, vai onko se kätkenyt mitään. Katsotaan hetken päästä. Oikeastaan ensimmäisiä piippiä tällä pellolla. Ruma on ääni, mutta lukema näyttää 7.4 ja 7.5. Se on pakko kaivaa ylä. Muuten jää löydöt aika huonoksi tällä välissä. Täytyy sanoa, että mulla on tällä kertaa tämä pikkulapio. Tämä ei nyt ole niin mukava kuin toi. Se isompi lapio. Sillä tekee isomman reiän äkkiä. Jos mua sitten vaan peljätte se, että kun mä en ole varma, että onko mä oikeas pellos. No kyllä mä oon. Siellä se on. Roskaa varmasti. Oli kyllä niin ruma. Siinä. Siinä on maailman ensimmäinen mutteri. Eli rautakauren alkuaikana on tehty tällainen. Se on sieltä lähtösi ja minä sen löysin. Pitää viedä se tuohon paikalliseen museoon. Mut siinä oli ensimmäinen löytö tästä pellosta, niin sitä helppo parantaa. Mikä siellä nuo viatonta vikinää pitää? 8.5, 8.7. Voi kun sun se, kyllä se niin sulosen vaimeesti siellä kitiseltä pakkoson kaivaa sieltä ylähän. Raasu on uponnut johonkin tuonne syy. Mikä siellä on? Mikä siinä on mennyt? Sitä Teemua tiedä vielä. Ei. Ja kaivetään vähän. Mutta sillä oli lupaava signaali, kyllä. Ja äänikin oli paljon mukavampi verrattuna siihen rautakautiseen ensimmäiseen mutterihin, jonka mä löysin. Eikä ekalla. Sieltä hän löytyy, mutta mikä hän on? Yleensä kaikki huonot löytyy niinku ykkösellä.
on joku semmonen kumma taika, että surkiat löydöt tulee aina ensimmäisellä. Kuopasulla nousee pinta. Missä? Kyllä katua. Ja teettää työtä. Mihin hän meni? Taas on joku makkarankuori siellä. No. Mikä siellä on? Kerron nyt mikä siellä on. Mikä on noin pieni? Mikä on näin olematon? Se tippui. Voi että. Mä tiputin sen jo. Mihin se meni? Voi juman kautta. Tuossa. Oho. Kattokaa kuinka olematon pieni raha täältä löy. Nyt sitä vähän harjataan ja pestään ja puunataan. No siinä on... Äkkiä voisin väittää, että kyseessä on kolikko. Kolikko se on niinku ihan varmasti. Mutta voisi olla semmonenkin juttu, että on Venäjän vallan aikuisia rahoja. Elikkä niitä viispennisiä tai jotain muita pennirahoja siltä ajalta. Ensimmäinen kolikko löytyy. Ja olihan kyllä tiukas, ei meinannut löytyä. Ihmekä, että piti noin pientä vikinää, kun oli nuo olematon. Ei se mörisee, vaan rautaromua, huurmykke. Olisiko tässä ollut joku lato tai joku muu? Jaha. Ei tämäkään nyt niin kaunis ääni lopuksi oo, mutta... No sen verran tasainen lukema, että minä veikkaan, että siellä voisi olla nyt se folio. Ja miten se on aina kivi alla? Joka ainut kerta on kivi, kun mä painan tällä perkuleen pikkulapialla. Ja alla on kivi, tai sitten siellä on se... Lyödäänkö miljoonasta vetua, niin ei noussut muuten ekalla. Onneksi kukaan ei lyönyt veto. Luo ihan kiitos, ei tästä kukaan lyönyt veto. Kokeillaan sitä näin rävistää ja rävistää, otetaan tämä vekoti esiin. Tähän on varmaan tuotu joku, eikös mä sano, että se folioahan se taitaa olla. Folio. Minä arvasin, olisi pitänyt luottaa tähän laitteeseen. No? Narisee! Kuus, viis, kuus, seitsemä, kuus, kahdeksan. Mutta sen verran mähän on tällä pellolla tullut näitä kun ylemmällä ID-luvulla olevia piippiä, mutta minä kaivan täältä kaikki ylös. Tollaset hyvän kuulosta, tai vaikka ei kuulostakaan hyvältä, niin minä kaivan siltikin kaikki pihalle, noin. Ja nousi ensimmäisenä, totta kai. Sehän nousi. Enkös mä niin sanon? Ja pinnassa, eli se on joku pullonkorkki vähintään. Voi että. Jopa se on lihava mat. Mitähän tuo matokin tuumaa, kun sen kotiin tullaan tuolla lailla sikailemaan. Ei se oo tos möltis enää. Onko se tässä? Se voisi olla... Hän on tässä. Mutta missä? Miten se on näin vaikea? Miten tää voi olla näin hankalaa?
Ei, hän ei oo siellä enää. Mulla menee niinku luotto tähän pinpointeriin pikkuhiljaa, kun se mun mielestä nyt takkua niin mahdottomasti. Ei löydy. Ei sitten mistä. Miten on mahdollista? Kerta kaikkiaan. Tiputinko mä sen tonne? Mä tiputin sen tänne mukamas. Siihen. Jaha. Nyt ei oo kyllä hajuakaan, mikä on kyseessä, mutta kuparia se taitaa olla, että kuparia se taitaa olla jo. Onko siinä tuollaiset, onko siinä tuollaiset kuviot oikein? Ei oo. Onpas, eipas. No, joku kuparin pala. Ei mitään tietoa mikä, mutta löysin sen kumminkin. Sen verran paljon näitä myyränreikiä tässä on, että tulee väkisinkin mieleen, että onkohan tässä semmonen jonkinlainen riski sairastua myyräkuumeeseen. Voipi olla, että ei niinku kaikista viisainta on mennä tuota multaa ottamaan tuommoisen kolon kohdasta, ainakaan suuhun laittamaan. Mikä noi? Tämähän on niinku tähän ei usko kukaan. Totta kai siellä on nyt semmonen aare, että uskokaa, kun se antaa yli 99 lukemaksi. Ysi 4 ja 95. Jaa. Aina kumminkin semmonen sen verran iso ID-luku ja suhteellisen kivalta kuulostava ääni, että on se pakko kaivaa ylhä, mutta yleensä ottaa roskat nousee ensimmäisenä. Se on ollut semmonen aika lailla vakio homma. Missähän on? Pitääkö mä oikein tätäkään? Hän on vielä tuolla montussa. Niin varmaan onkin. Täällä on semmoista sen näköistä roipetta se as, että miksi et sä nouse sitä kerralla? Mikä ihme siinä on? Mikä aina näitte? Ja tämä. Mä niin arvasin tämän. Ne joku röröpurkki. Ja sen takia mä kaivoin onnessani. Mä kuvittelin, että nyt on se piikinki aare. Ei ollut. Ja suosista jättää tuo pellon toinen reuna kuoputtamatta, kun siellä tuntuu olevan joku kaatopaikka, niin löytyy jatkuvasti jotakin roipetta. Mikä sinä olet? Hyvin tasainen lukema, että kaivetaan nyt ylös. Kaivetaan se ylös kaikesta huolimatta, mutta tuonne tästä alemmas mä en enää mene kyllä piipparoimaan. Siellä on oikeasti koko ajan piippaa ja mahtavia lukemia, sitten kun kaivaa, niin sieltä nousee kaiken maailman reudenanttipurnukkaa ylös. Se ei oikein pitemmän päälle tullut kivalta. Sen kato äkkiä mielenkiinto. Mitä ihmettä? On se siellä. Mä mietin, että enkä mä taas epäonnistun. Vahvasti.
Tämän mukaan se olisi tässä paakussa ja pianpa se selvä. Mikäs hän on? Hetkinen, nappi taitaa olla. Nappi taitaa olla. Ainakin on... On siinä reikä. On siinä neljä reikää, on sanoa. Napi ommeltua. Äkkiseltään sanois, kun on tämmönen neljä reikää, niin vaan onko siinä kolme. Ettei kovin vanhasta napista ole kyse. Mutta onhan tuonut hyvä löytö verrattuna niihin mun tuhanteen deodoranttipurkkiin, mitä mä kaivoin tuon. Mikäs se siellä? Eipä siellä oikein voi muuta kuin roskaa olla, mutta roskaa siellä varmaan on. Sen verran huonoa ääntä piti tuon piippari ja lukemaan hyppy mitenkä sattu. Folio veikkaus. Folio on mun veikkaus. Eikä nouse kerralla. Mikä ihme, kun ei nouse kerralla. Sä et osaa. Se johtuu siitä, että mä en osaa käyttää tätä laitetta. Pitää katsoa tuon Ramin videosta malli. Opetella siitä käyttämään. Eikö se on tuolla montun pohjalla vielä? Kuinka syvällä se oikein? Joudunko mä kaivamaan Kiinaa? Eikä nyt sentäs vanhoa, no pienellä. On se syvä. Pienellä lampiolla joudun kaivamaan Kiinaa, niin se ei oo kiva. Mikä se on nuo? On se kum. Siellähän on, kaivetaan se. Täällä kukkalapiolla. Kukkalapiolla pois. Itse asiassa mä meinasin sanoa, mutta onneksi en kerinyt sanomaan, se on ollut liian tietävää. Täällä oli taas tämmönen tavallisen pieni kolikko. Ja mikä onko tää kolikko? Yksi penni. Onkohan 1900-luvun penniä, mutta yksi penni. Toinen kolikko löytyy. No, mutta oli tavallisen tiukas taas löytyä nuo tuonne olematon pieni. Niin vaikea se on tuota kerralla saa, kun ei osaa. Roskaa ja sellaista. Otetaan sitä ylimääräiset pois noin päältä. Noin. Hossit. Noin. Nyt. Kyllä se nyt tämä narinaahan se on, mutta ottaa huomioon, että minkälaista älämölyä tuo kone on pitänyt tähän mennessä, niin tämä on oikeastaan oikein heleä ääni, että jos äänen perusteella pitäisi vertailla, niin täällä on aarteitten aarre. Ai varmaan noussut ensimmäisenä. Niin kaivetaan tuosta vielä yksi kuoppa, tuo reuna. Noin ja noin ja noin. Sitten kaivetaan lisää.
Kyllä se taisi nousta. Missä hän on ja mikä on nuo olematon? Olisiko taas semmonen raaha? Ei kai nyt sen. What is... Mikä tämä on? Tämä on kuule muskatin kuula. Voisko olla? Jos on muskatin kuula, niin se on leikkaantunut poikki jostain syystä. Eli halaki. Muskatin kuulan mallinen se on jo lyijyä tämä todellakin on, mutta miten se on käynyt tällä lailla? Se, että osunut se ei ole, että se olisi näin lyttyyn mennyt. Mutta siellä on ollut miekka pystyssä, se on halakassut se. Eli vastapuolella on ollut semmonen ninja, joka on halakassut. Mutta musketin kuula toi on melko vahvasti. Saatte väittää vasta. Tiedättekö, mitä tämä ääni kuulostaa? Se kuulostaa justi tämän reissun viimeiseltä löyrältä. Täytyy sanoa, että tämä pelto ei nyt, tai tämä reissu ei nyt oikein muuttanut tämä paikkakunnan historiaa, että aika sinänsä heikot löyröt. Tai odotin, että voisi olla enemmän. Mutta kun se tuntuu olevan, että mitä lähemmäs niin sanottua kylää mennään, niin sitä huonommin niitä löytyy. Kyllä se on niin kuin tämä Lapioki on kyllä surkia tähän on. En ole ollenkaan nyt tyytyväinen. Tai se johtuu siitä, että kiukuttaa, kun ei ole löytynyt mitään. Eikä se tuolta varmaan noussut, kun oli semmoista sähäläämistä. Ilmeisesti se nousi, mutta katsotaan löytyykö se. Oho. Ah. Ei nyt viimeiseksi löydöksi mikä huonoimmasta päästä. Että ihan ok. Ok löytää, tai nämä napit on aina mukavia. Vielä mukavampaa olisi löytää se hopiakolikko tai kultakolikko jopa. Mut siinä on nappi. Nappi löytyy. Nyt ei auta muuta kuin viimeisen löydön kunniaksi pitää pomppulätinä. Jahas, se olisi lomppulätinöiden aika. Niin kuin mä tuossa vähän uhosinkin. Pienimuotoinen pettymys. Tämä takana näkyvä pelto. Odotin huomattavasti enemmän löytöjä. Lähinnä liittyen sitten tohon Suomen sotaan. Elikkä musketin kuulaa ja sellaista mä odotin löytyvän tästä pellosta vaikka kuinka. Niitä ei löytynyt kuin yksi puolikas. Jos sekään on sitten lopuksi musketin kuulaa. Sitten muutama kolikko. Eli pari kolikkoa. Ja sitten nappeja. Et en mä nyt tiedä. Ei nyt sinänsä niinku hukkareissu ollut, mutta se kun odottaa liikoja, niin yleensä joutuu vähän pettymään. Kyllä, jos tästä reissusta jotain positiivista sitten hakee, niin löysin tosiaan ne muutamat löydöt, niin onhan se nyt positiivinen homma, että ne löytyy. Sitten toinen on se, että meikäläinen sai tämmöisen kivan punaisen naaman ja kädet ja jotenkin tuntuu, että sitä aurinkoa tuli otettua siihen tyyliin, että nahka kärvähti joka paikasta. Mitä ilmeisemmin meikäläinen sitten vaihtaa nahkaansa niin kuin käärmes. Tai se pitää välissä uusia tuo nahka. Saa kuoria semmoisia leippoja irti yli huomenna. Tai niin, huomenna. Jaa. En mä tiedä, olisiko tässä sitten muuta. Ei tästä voi oikeastaan parantaa. Aina, joka reissua voi aina parantaa. Mä en tiedä, meneekö se koskaan se reissu semmoiseksi, että sitä ei enää pystyisi parantamaan. Sitten tähän vielä loppuun, että ennen kuin mä jään sairaslomalle, niin olisi tarkoitus käydä vähän magneettiakin heittelemästä, kun sitä kysellään paljon, että mulla on tuossa yksi mielenkiintoinen paikka, johon on myös kovat odotukset, että mitä ilmeisesti sieltä ei löydy mitään. Mutta sen näkee sitten jossain vaiheessa, muutaman viikon päästä, kun sellainen video ilmestyy.
Mutta sen kummemmitta lätinöitä, niin ei kun eipäs vielä. Mä muista muistinko mä sano. Eli mä laitan tämän videon loppuun sitten kuvan kaikista löyröistä. Ja niin poispäin. Mut sen kummemmitta lätinöitä, niin se on morjens. Aina ei voi voittaa. Tai turha tulla koittaa. Teemu voittaa.